näyttäisi siltä, että tää ei taas toimi. Otetaan kerta vielä kielon päälle. No ton mä olinkin näköjään laittanut. Ja ton vois laittaa nyt autoasennolle. Tämä oli hyvä paikka olla yötä. Kyllä. Sitten varmaan ruvetaan katselemaan enemmän opastekylttejä kuin karttaa. Toi kaartaa tuonne oikealle ja se on se suunta, minne me ollaan menossa molempien omien mukaan. Eli vielä yksi ympyrä. Ehkä edes viimeinen. Tossa kokeilin. Tuolla. Pääseekö tonne? Ei mitään tietoa. Pysäköintikieltoalue. Parkkihalli. Halli tuskin mennään. Tuskin 15 minuuttia på här. 2 tuntia tuolla. Me voidaan mennä myös johonkin toiseen kauppaan, jossa on Tää on ihan hyvä. Löydetään vaan paikka mihin mennä. Tuolla saattaisi olla paikka. Sitten me mennään tämän kanssa johonkin. Mennään ensin sinne eläinlääkäriin ja sitten Joo. varmaan. Tehdään niin. Verktygsvägen. Niinhän se olikin. Hipasusta ei piekä. Silleenkö se oli? Näköjään. Jos. Se. Käve sille päätin hyvä. Sitten heti tonne. Niin se on tässä, joo. No. Mitäs sinne mennään?
Lidli sanoi, että tästä ohi ja tosta vasemmalle. Ja Lidli sanoisi. Lidli. Joo, kyllä sä tiedät. Kyllä mä tiedän. Mä tein tässä vähän etukäteistutkimista tuosta leiriytymisestä. Puhutaan siitä sitten, kun sä tulet tuolta kaupasta. Joo. Niin Google sanoi, että tosta jostain pitäisi päästä kääntyä sinne pihalle. No ei tää nyt kyllä näytä yhtään siltä. Me ollaan niin korkealla, ettei täältä pääse mihinkään. Niin, siis tossa oli aikaisemmin jo se, Okei. mistä olisi päässyt. Käy ajaa tuolta ylpäri. Eli mennä tuossa kirkon parkkipaikalla, mutta se ei näytä todennäköisesti. Ei me tonne parkkikselle mennä, se on ihan varma. Tonne Lidliin? Niin, Okei. se on ihan niinku, Joo. mä en usko, että siitä tulee yhtään mitään. Joo. Tää on kyllä kivasti jätetty tää volkkari. Oh. Melkein niinku pihassa. Joo, ei ollut Lidlin parkkissa sitten meille. Sitten meillä on vielä sellaisia vaihtoehtoja, että no tässä oli se toinen Lidli mahdollista myöskin. Sitten on se, että me lähdetään vaan ajamaan ja pienempi paikka. Joo. Kyllä. 400 kilsaa. Joo. Käydään kaupassa ja jossain täyttää vedet ja aitaa kapessa. Ei. Ai. Se ei yhtään urheilua. Ei olekaan. Hän nosti kättä sieltä. Joo. Joo, ja sitten toiset ihmiset ei ole. Todellakaan ei ole. Hän oli niin kartalla. Ihanaa. Kyllä. Mulla on sulle majoitusehdotus. Alright. Mä nautin tässä maisemista. Tää on niin jotenkin hieno. Sitten kun tää tie kohta nousee tohon, niin kuin näet, Joo. se nousee tonne, niin sen näkee vielä Joo. hienommin. Niin, Joo, tää on kyllä hieno myöskin, kun toi vesi on ihan rannassa. tässäkin se on. Se on jännä, kun se on aika monessa paikassa se vesi ihan rannassa. Kyllä. Norrköping. Siinä on leirintäalue siinä keskustan tuntumassa. Semmonen nurmikenttä, Joo. johon todennäköisesti siis mahduttaisiin. Joo. Ei ole saanut mitenkään kauhean hyviä arvosteluja, mutta kun ei me nyt käytetä mitään palveluja. Joo. Ihan sama. Niin. Sinne ei ole kuin 160 kilsaa matkaa, Joo. mutta kello on jo 2:30 Joo. ja kauppakäynti. Joo. Siitä jää sitten 250 vielä Pelsääriin, mutta meillä on sitten kokonainen päivä aikaa siihen. Joo. Niin, käykö tää? Joo.
Ympyrästä suoraan. No siellä näkyykin Lilli. Joo. Ei tää hirveästi enempää olisi voinut olla reitillä. Jo, sådär. Jep. Saanko ajaa? Saa. Toi näyttää nyt sinne minne suki. Mun ei itse asiassa näytä nyt minnekään, mutta mä voin laittaa sen. Mä mielelläni laitan sen tähän nyt. Kaikki hyvin, ei ota kiinni. Ei ota kiinni. Okei. Tarjoaa kahta eri vaihtoehtoa. Mä otin niistä nyt toisen, niin katsotaan, että kumpaa toi sun ehdottaa. On tästä oikealla nyt siis kuitenkin. Kyllä. No niin. Ja ympyrästä oikealle. Siinähän olisi hyvää puskaparkkia. Kyllä. En tiedä, oltaisiko oikeassa paikassa, kun tien nimi on Camping Bay, mille käännytään. Tää oli kartalla. No, tää näyttää ainakin siltä, että mahutaan, jos saadaan olla jotenkin poikittain tai jotain. Hyvä, respassa on valot ja henkilökunnan autot on pihassa, se on aina hyvä merkki. Joo. Mä ajan nyt tohon silleen mä menen pois tieltä. Ok. Vaikka tähän näin. Joo. Pystyykö se käymään? Joo. No niin. No. Pitää mennä minne halutaan. Joka paikassa on sähköt auki. Joo. Hei San. No niin, mä olen tässä nyt. Joo, näet sä missä se on se Kela? En vielä. Ootto. Näin. Joo. Haluatko mut ulos? Ei. No voi ku. Mun ehdotus on, että tai niin kuin puhuttiinkin tuossa, jätetään kiinni, mutta käydään vähän katsomassa ekana. Tää voi nyt keskeyttää tämän reitin. Joo.
Tosi pehmeältä näyttää monilta kohdin toi nurmikko. Tähän me ei voida jättää kiinni, kun tää on niin kalteva, että se on niinku käytännössä tonne puolelle, eiks niin? Joo. Hirveitä perunapeltoa. No tässä on tasaisempia paikkoja kyllä. Mä ajan suoraan. Mieluiten mitä paha. Täällä saa kerran pyöriä kuitenkin niin kuin missä vaan. Jumalauta, tää on pehmeä. Tää on ihan hullun pehmeä. Joo. No onkohan tuolla ylhäällä enemmän noita autoja siksi, että se on kovempi? Se ei ainakaan näyttänyt sellaiselta muusilta, mitä tää vaikuttaa. Hirveitä jälkeen jäi. No varmasti jäi niin. Onko me tässä nyt? No siltä tää nyt vaikuttaa.